tällainen ajatus, että SP:lle tarvittaisiin ehkä uusi logo. Ja me tehtiin siitä tällainen pieni video Katrin kanssa, koska me kolmisten post-aikuisten kanssa vähän funattiin näitä asioita. Katri, mikäs tää meininki on? No me päädyttiin siihen, kun aistettiin mitä nuoret haluaa, että parti on maalla, merellä, somessa ja ilmassa. Ja me halutaan, että uusi logo edustaa näitä kaikkia kätevästi. Ja seuraavaksi Aleksia kertoo graafikoidemme Aleksi ja Marian aikaansaannoksista. Joo, todellakin maalla, merellä, somessa ja ilmassa. Eikö se jotenkin näin mennyt? Ja miten nämä kaikki kolme liitetään graafisesti yhteen? No me liitetään ne kaikki hashtagin ympärille. Tässä näin näkyy tai on näkemättä hashtagi ja tällainen hahmotelma, missä hashtagin ympärille on tuotu partio kolmiapila, partio liljaa, sitten siellä on maalla ja sitten on ilmassa. Siinä on aviapartiolta tollanen ihana lintujen tassunjälki, tai niillä on jotkut muut kuin tassut, ja sitten ollaan myöskin merellä. Tää on tällainen painoon sopiva versio, eli tää on markkinointimateriaaliin sopiva versio. Mut tadaa! Todellakin meillä oli sitten tällainen ihmisläheisempi graafikko Marja tekemässä tämän näköisen. Saadaanko me tää kuvaan? Jes, hienoa. Eli tää on tällainen versio, mikä todellakin voidaan tehdä erilaisista ympäristöstä, eli pääasiassa metsästä löytyvistä materiaaleista. Ja tähän liittyen meillä Katri kertoo kohta lisää vihjeitä. Kuten partiolaisille on tuttua, niin partiolainen kehittää kaikkea monista materiaaleista. Tämä Marian versio soveltuu erinomaisen hyvin esimerkiksi, jos halutaan maahan pudonneista puista tai muusta luonnonmateriaaleista rakentaa logo. Sopii erinomaisesti eri-ikäisille. Hei, mites jos haluaisi tehdä vaikka niinku perunalla tai sellaisen jonkun siistin, tosi makean sellaisen niinku leimasimen? Hyvä kysymys, Aleksi. Tässähän tämä peruna on varmasti kaikille tuttu jo päiväkodista. Ihan törkeän hyvä idea, eikö se Mut hei, mieti, ne uransa lopettaneet sudarit on painanut aika monta äitienpäivää ja joululiinaa perunalla. Ja se on ehkä, mä miettisin, että sitten jos ne sudarit itse saa idean, niin okei, hyvä juttu. Mutta toki noita elementtejä pystyy hyvin tekemään täällä. Että mä tekisin ehkä sitten tosta just näitä symboleja ja sommittelisin sitten oman virityksen. Ja tosiaan me halutaan, että me ei rajata tätä niin kuin, toki meillä on siis ehdotus siitä visiosta, jos haluaa tehdä painotuotteen, mutta silloin kun se toteutetaan tämä logo muulla tavoin, niin eli sitä voi tavallaan, niinku kun säilytetään nämä tietyt elementit, niin sen jälkeen mielikuvitus on vapaa. Ja tosiaan sitten tämähän soveltuu eri ikäisille, että perunan mä ehkä nyt aluksi unohtaisin, mutta toki sitten jos taitojen kasvaa... nyt Katri sanoo, että mennään niinku nuorten omilla ehdoilla? Joo, että me annetaan heille tämä idea, mutta näitä elementtejä, mitkä meistä kuvastaa graafisesti tätä maalla, merellä, somessa, ilmassa, mutta sen jälkeen, hei, tämä on teidän juttu. Joo, ja tästähän todellakin kertoo se, että me kuultiin kyllä vähän niin kuin nuorilta, että tämän koko niin kuin idean, ettei se niin kuin meidän ollut. Me vaan yritetään viedä sitä eteenpäin jollakin tavalla. Ja Marja kans. Jee, just post-aikuiset kuittaa, kiitos ja moro. Moi moi. Zuu.